Tervetuloa opiskelemaan ruotsia ja verbin taivutusta. Ruotsinkielisissä verbeillä on 4 eri muotoa. Verbithän oli aina teon sanoja, kuten esimerkiksi lukea, syödä, juoda, mennä, tulla ja niin edelleen. Jos katsotaan aina verbiä lukea ja etsitään se vaikkapa sanakirjasta, niin siellähän lukee 4 eri muotoa: läsa, läser, läste ja läst. Nämä 4 muotoa on nimeltään: ensimmäinen on infinitiivi, eli perusmuoto, voisi sanoa myös suomen kielessä. Toista muotoa kutsutaan presens-muodoksi, 3. muotoa imperfektimuodoksi ja tätä 4. muotoa kutsutaan supiiniksi. Se, miten näitä käytetään, niin siitä puhutaan seuraavassa videossa enemmän. Tässä videossa opiskellaan, miten me muodostetaan nämä eri muodot mistäkin verbistä. Eli jokaisella verbillä on 4 muotoa, ja nyt kaikki ruotsin kielen verbit jaetaan 4 eri ryhmään sen perusteella, miten ne taipuu. Ja näitä ryhmiä kutsutaan myös konjugaatioiksi, ja tässäkin videoissa puhutaan nyt sitten konjugaatioista tai verbiryhmästä. Ja näitä ryhmiä merkitään roomalaisilla numeroilla, jotka tästä näette tästä suluista. Ja syy, minkä takia ei merkata näillä meidän tavallisilla numeroilla, on se, että ruotsin kielessä on myös substantiiveilla omat taivutusryhmät 1–5, joissa käytetään sitten näitä meidän numeroita, niin jotta sanastoissa ei tulisi sitten sekaannusta, mistä säännöstä on oikein kyse. Katsotaan tätä ensimmäistä verbiryhmää, eli konjugaatio, ja miten se taipuu. Esimerkkinä siitä otetaan verbi jobba, joka tarkoittaa siis tehdä työtä, työskennellä. Tässä on merkattu kaikki 4 muotoa. Ensimmäinen on jobba, eli infinitiivi useasti loppuu a-kirjaimeen. Toinen muoto presens on jobbar, eli ollaan lisätty ar-pääte perään. Imperfektimuoto jobbade, eli imperfektihän kertoo tai kuvasi aina mennyttä aikaa, eli täällä suomeksi vaikkapa, että työskentelin. Ja supiini olisi ensimmäisellä verbiryhmällä jobbat, eli siellä on A ja T viimeiset kirjaimet. Ja tästä näettekin sitten tunnukset, eli nämä kirjaimet, jotka olisi nyt hyvä muistaa ja painaa mieleen tässä yhteydessä. Eli ensimmäisen verbiryhmän tunnukset on AR presenssissä, ADE imperfektissä ja AT supiinissa. Ja hyvä uutinen on se, että 2/3 ruotsin verbeistä kuuluu tähän ensimmäiseen konjugaatioon. Eli toisin sanoen tämä, jos mikä, on niistä ryhmistä, joka kannattaa painaa mieleen. Ja tämän suurin osa muistaakin parhaiten. Eli jobba, jobbar, jobbade, jobbat. No sitten mennään toiseen verbiryhmään, ja tässä onkin sitten vähän enemmän muistettavaa. Nimittäin tällä verbiryhmällä on 2 alaryhmää, A ja B. Ja ainoa ero, tai se ero, mikä on A ja B:n välillä, on tässä imperfektissä, eli muuten nämä on ihan samanlaiset nämä taivutukset. Jos katsotaan ringa-verbin taivutusta, ringa tarkoittaa soittaa puhelimella, eli ringa infinitiivi, taas A-han loppuva muoto, ringer, eli nyt huomataan tästä erona ykkösryhmään, että täällä on ER-pääte kakkosryhmällä. Sitten imperfekti ringde, eli nyt siellä on DE ainoastaan päätteenä, eikä se ade, mikä oli ykkösryhmällä. Ja supiini ringt, eli nyt siellä on pelkkä T, eli A on pudonnut pois. No sitten on tämä leessa, joka meillä olikin siinä alussa jo esillä, eli lukea, leessa, leser, eli samalla lailla A ja B toimii. Mutta nyt sitten se ero tässä imperfektin muodossa, leste, eli niin kuin näette, täällä on TE-pääte ja 2A-ryhmällä oli tämä DE. Ja supiini lest. Ja tässä vielä kertauksena nyt ne kakkoskonjugaation tunnukset, eli 2A-ryhmällä ER presenssissä, DE imperfektissä ja T supiinissa,
2 B-ryhmällä ER presenssissä, TE imperfektissä ja T-supiinissa. No sitten mennään 3. verbiryhmään. Ja siellä meillä on esimerkkinä verbi bo, eli asua. Ja nyt niin kuin näette, miten verbi taipuu bo, bor, eli presenssissä pelkkä R perään. Nyt tässä huomaatte infinitiivistä, eli perusmuodosta sen, että se ei nyt lopu A-kirjaimeen. Imperfekti budde, eli siellä on 2 D ja E, ja supiini but, eli täälläkin on nyt niin kuin tuplannut nämä konsonantit, eli 2 D. Ja siinä ne onkin ne 3. ryhmän tunnukset, eli R presenssissä, DDE imperfektissä ja TT supiinissa. No, minkälaiset verbit tähän 3. konjugaatioon sitten yleensä kuuluu? Niin siihen kuuluu monet yksitavuiset verbit, eli toisin sanoen tämmöiset hyvin lyhyet sanat, kuten esimerkiksi toi äskeinen asua, buu, ainoastaan 2 kirjainta, tai sitten esimerkiksi uskoa, luulla, joka on true, eli taipuisi ihan samalla lailla true, truur, trudde ja truts. Mutta sitten myöskin näiden verbien johdannaiset, eli sellaiset verbit, jotka on muodostettu näistä sanoista, eli esimerkiksi uskoutua jollekin olisi förtro sig, eli siellä on se true siinä itse sanassa siellä sisällä, ja sen mukaan taivutetaan, eli förtro, förtror, förtrodde ja förtruts. No sitten ollaankin viimeisessä verbiryhmässä, eli 4. konjugaatiossa, ja tähän kuuluu nyt sitten kaikki niin sanotut vahvat verbit ja epäsäännölliset verbit. Ja tämä 4. ryhmä poikkeaa nyt näistä ensimmäisistä 3 siinä mielessä, että jos ensimmäisellä 3 ryhmällä oli selkeä logiikka, miten ne taipuu, niin tämä 4. ryhmä on semmoinen, joka pitäisi nyt sitten opetella ulkoa, eli nämä on niitä epäsäännöllisiä verbejä, jotka vaan pitäisi nyt sitten harjoitella, miten nämä menee. Ja harmillista on myös se, että näihin verbeihin kuuluu ikävä kyllä kaikki kielen yleisimmät sanat, kuten esimerkiksi olla verbi, olla omistaa ja näin. Eli tässä on monia, jotka on vain opeteltava yksinkertaisesti ulkoa, joita tarvii hyvin useasti ruotsin kielessä. Ja katsotaanpa siitä sitten esimerkkejä, eli tässä olisi nyt sitten ensimmäinen on bli, joka on siis tulla joksikin, vaikkapa minusta tulee lääkäri, vaikkapa näin, ja blir läkare. Eli bli taipuisi näin kuin bli, blir, blev ja blivit. Ja kuten näette, siinä vokaali i on muuttunut eeksi, ja sinne on tullut b näissä 2 jälkimmäisessä muodossa, eli koko sana on muuttunut jonkin verran. Tai sitten itkeä, jossa myös tapahtuu tämmöinen vokaalimuutos, eli gråta, gråter, grät ja gråtit, eli hyvin paljon muuttuu sekin. Semmoinen oli verbin taivutus ja 4 konjugaatioa. Seuraavaksi opiskellaankin sitten sitä, miten näitä eri muotoja käytetään, eli missä tarvitsette mitäkin näistä muodoista.